Hyvä, aloitetaan lehdistötilaisuus. Ottelusta Kouvat, Salon Vilpas. Otetaan ensin vierasjoukkueen edustajat, päävalmentaja Sami Toiviainen sekä pelaajistosta Juho Nenonen. Otetaan pelaajat ensin. Juho, täällä on vuosien saatossa käyty kiihkeitäkin kamppailuja näiden joukkueiden välillä. Tänään ei nyt ehkä ollut ihan sellainen. Miten sun kommentit pelistä? Tiedettiin, että Kouvat pelaa hyvää korista. Aika kova voitto Joensuusta täällä näin, ja kun katsoi videon, niin Kouvat on saanut porukan pelaa hyvin yhteen. Alus näytti vähän siltä, että Kouvat pysyy mukana, mutta sitten saatiin onneksi vähän turvavaihto päälle ja heidät sisään. Tuli selkeämpi ero, mutta toi on hyvä porukka. Niin täällä heitot ainakin upposta tänään. Muistatko itse, olisiko koskaan Manskarilla näin hyvin uponnut joukkueena? Yli 50% kuitenkin kolmoset tänään. En. Täytyy sanoa, että en kyllä sen luokan tilastoliikkari, että osaan tuosta suoraan sanoa, onko näin hyvin uponnut. Mutta hyvin paikkoja saatiin ja laitettiin sisään ja niin edelleen. Hyvä. Lehdistön edustajilla onko Juholle? Ei ole Juho vapaa poistumaan. Kiitos. Sitten vierasjoukkojen päävalmentaja Sami Toiviainen, onnittelut voitosta ja onnittelut vielä 600. Matsiakin tuli täyteen. Teillä ehkä vähän vaikea peli, Tampereella tiukka peli siellä, sieltä tappio. Tänään oli aika erinäköinen Vilpas ehkä sitten tietyllä tapaa. Miten sun kommentit matsista? No ensinnäkin kiitos Kouvoille muistamisesta, että oli aika miellyttävän oloiset lahjukset kyllä, kun näki, että Peltola leipomo ja Kouvoilla muovikassit, niin moni tietää, että se lämmittää mieltä enemmän kuin montaa muuta. Eka puoli aika, se oli meidän hallintaa kuitenkin pitkälti, vaikka Kouvat pelasi kyllä hyvin ja toteutti niitä omia juttujaan siinä. Ja meillä oli ehkä kaksi isoa asiaa siinä, 8 hyökkäyslöypalloa Kouvoille ja sitten 7 menetystä. Et se oli niinku liikaa, ja niistä menetyksistä pari semmoista ja niinku turhaa syöttämistä enää pienessä tilassa. Ja puoliajalla me puhuttiin palloskriinin puolustamisesta ja siitä huolellisuudesta ja pitää olla järkevä hyökkäyksessä. Et me oltiin pikkusen aktiivisempia tokan puolien palloskriinin puolustamisesta ja siinä se oikeastaan se iso ero oli, että Kouvat ei enää päässyt liikuttamaan palloa eikä hyökkäämään ja totta kai se alun minuutti 6 sekuntia ja 7-0 niin ero 20, niin silloin oli aika iso merkitys. Teillä on ollut vähän vaivoja tänäänkin. Koivisto ja Parksin pelaaminen oli ilmeisesti epävarmaa, mutta ei nyt näyttänyt miehiä ihan hirveästi kentällä vaivaa, mutta mikä teillä on tällä hetkellä rosterin tilanne? No niin, pieniä vaivoja näillä kahdella. Joo, Mikko paremmassa kunnossa kuin Parks, mutta Parks on taas sen verran kova jätkä, kun on sieltä Flintistä kotoisin, niin hän kyllä sanoi, että hän pelaa, että ihan samalla vähän sattuu. Teemu Rannikko, jos kaikki menee ensi viikolla hyvin, niin palaa yli vuoden tauon jälkeen 26. tammikuuta meidän Lahti kotimatsissa kentälle, että siitä on enää toivon mukaan Perttu Blomgren ainoa, joka on sitten tietysti loppukauden sivussa. Tietyllä lailla niin kuin vihdoin viimein ehkä päästään nyt siihen tilanteeseen, että saadaan se Teemu mukaan ja kiva nähdä, mitä sen jälkeen sitten tapahtuu. Lehdistön puolelta Samille kysymyksiä. Selvä, kiitos Sami. Kiitos.